Tämä on todella ollut poikkeuksellinen vuosi, mutta täytyy muistaa, että valojaksoisuus vaikuttaa enemmän kuin lämpötilat ja lumitilanne. Ja näillä muutoksilla mitä, tai poikkeamilla normaalivuosista on se merkitys, että toisaalta linnut pärjäävät vähemmällä energiavaroilla ja toisaalta sitten saattavat altistua sairauksille, joita elossa säilyvät loiset aiheuttavat. Joillakin lajilla, jotka ovat ravintospesialisteja, ravinnon tilanne voi myös riippua näistä poikkeavista olosuhteista ja vielä ei tiedä, miten käy niille lajille, jotka pesivät esimerkiksi myyrä ravinnon turvin.